Niin tuntuu ihan hölmöläisten hommalta. Tilanne on siis kuvaksi. Joo. Tilanne on se, että me lähdettiin viemään roskia Jyrin kanssa, joka on tuolla kameran toisella puolella. Ja avaimet tietysti piti palauttaa tänne toimistolle. Niin, se lähdettiin viemään roskia. Ja kun mä sanoin sen, niin. Ja sitten huomataan, että täällä on niinku ovi on lukossa, ei päästä sisälle. Sitten tuolla on portti, mutta se on lukossa, me ei päästä ulos. Kello on 10 illalla. Muut on jo jossain muualla. Nyt yritetään soittaa. Olisiko toi joku isännöitsijä? Valitsemani numero ei ole käytössä. Palvelunumeromme kaikkina vuorokauden aikoina, myös viikonloppuisin. Soitamme takas Maijalla. Niin just. No Juuso ja lähti käymään Toppilassa kattoo sitä kuffauspaikkaa. Niin mä voisin kysyä, että jos ne olisi vielä siellä matkalla, että voisiko ne tulla hakemaan. Toimistolla. Okei, kunhan te pääsette vielä maanantaina sitä teihin, tai sittenkö tulitte. Okei, mäpä yritän soittaa sille Juusolle. Katsotaan miten käy. Mä soitan takaisin. Kiva, moi. Puhelun numero 3 oli tämä. Varmaan tulis, kun tosta hajottaisi yhdellä ikkunalla. Tai sitten otais saaliksi jotain timanttia. Tässä todettiin juuri, että tää taloyhtiö sisältää kutakuinkin aika paljon vain liikkeitä. Tuossa näkyy Dressmanin takaosa ja... On toi turvakamera mun viesti. Turvakamera. Ja sit oisko tossa koruliike ja... Tässä takana on tää talon toimisto ja varmaan aika pitkälle. Linnun paskan määrää tossa. Jee. Ei ehkä tälle kameralle tarvitse. Tämmöset kivat määrät lintukakkaa täällä. No. Vois tehdä semmosen kävelyleffa. Tai 48 tunnin jalkaleffa. Tai no itse asiassa eihän sen tarvinnut olla 48 tuntia se itse leffan kuitenkaan. Niin. Pistää tähän semmonen joku hyvä musa, niin se on melkein siinä. Joo. Ja sinne loittelevat jalat. Siinä on meidän getaway-väline. Ja lisää pulunkakkaa. Yummy. Kello on 22:23. Jyri kävelee edestakaisin pihamaata. Tässä harkitsimme juuri, että ehkä jommankumman täytyy syödä jompikumpi. Jos joudumme täällä kauan olemaan. Kyllä kun vielä talot rupes kaatumaan, niin ei päästäis pois. Seinät kaatuu päälle. Meillä on noin vessat. Mä voin käyttää sitä. Häh? Mikä tuolla? Meillä olisi myös vaadittava elementti, kun meillä on peili. Jee! Ja musikaali. Eikä kun siis tanssi.
tanssielokuvaa saatais aikaiseksi, kun täällä on aika kylmä. Niin vähän vois pitää lämpöä yllä. Mulle tuli tiedätkö semmonen olo, että me ollaan niinku jossain pelissä, jossa niinku tiedätkö, että jos saa jonkun vaikka väärän arpaluvun niinku summan, niin sit niinku joutuu pelistä vähäksi aikaa pois. Tai sitten, että nyt tarvitais vapaudu vankilasta korttia. niin, totta. Missä on vapaudu vankilasta kortti? Mulla on niin kauhean nälkä, mun täytyy syödä roskia. Sä voisit olla semmonen roskishifistelijä. Semmonen roskanörtti. Millainen olisi roskanörtti? Sun pitäisi nyt Jyri niin lähteä kehittämään sitä roolia tässä roskanörttinä. Näyttäis olevan vähän oikein järjestetty näin ja lajiteltu kaikki. Niin, et ei niinku löydy mitään valitettavaa. Pitää pahvi laittaa pahvikeräyksen. Tai siis kartonkiahan ne on. Niin. Ai niin, sä olit varmaankin Arttu eikä Jyri. Eikö vaan? Arttu, joo. Arttu nörtti. Eikä hifistelijä. Peilikin löytyi. Tossahan kyllä olisi tommonen nörtille sopiva toi roskanörtille sopiva käsky. Onks sä sen laittanut? On. Joo. Mä laitoin ensin ton. Ja sit ton. Sit niinku vielä ohjeet. Okei. Onks niinku vaikeeta olla roskanörttinä? Välillä on jotain kinkkisiä sellaisia, että mihinköhän tulee puolet lasia, puolet muovia. Niin, Siinä täytyy vaan ruveta purkamaan sitä tai sulattaa se muovi ensin. Sitten jengi vissiin aika paljon tosiaan niin sotkee sille, että jos on biojäteastia, niin sinne laitetaan muovia. Ja onks näin? No mitä mä oon käynyt läpi biojäteastioita, niin aika paljon. Jotkut jopa ihan niin, ettei ne käytä niitä biohajoavia muovipusseja, vaan tavallisen muovipussiin kerää biojätteet, heittää ne biojäteastiaan. Ei siinä ole mitään järkeä. Niin, tuossa kaupassa näin yksi päivä vihreitä niin hedelmäpusseja, niin mä mietin, että onkohan ne niin biohajoavia vai onko ne vaan niin vihreitä muovipusseja. Yritetään tällä niin harhauttaa kuluttajaa. No, tämmöisissä todellisissa roskapiireissä niin kierrättäjät lähinnä käyttää niitä hauska koirakakkapusseja. Okei. Ne on oikeastaan sitä ihan priimaa. Niin, ne on semmoisia sopivan kokoisia. Vähän kalliimpia, mutta yleensä maksaa vähän enemmän, niin se on vähän parempaa. Niin, totta. Mites sit niinku roskanörtille, käyks noin niinku tommoset niinku nukkumiseen? Nämä paperiroskikset on aika hyviä siihen. Niin siellä on niinku lämmikettä. Niistä saa veiton nää ihan kätevästi. Ja Tää oli vähän tyhjä. Mitä? yritin just Arttu lähettää viimeisen hätäviestin, mutta akku loppu. Niinkö, et se on niinku nyt dead. Dead battery. Ollaan oltu tässä joku ehkä jo 3 varttia tässä pihalla. Oltais muuten voitu lähettää suoraan signaalia Fakepokiin. Saatana vetää suota. Eikä.